Hyvää keskiviikkopäivääkin vaan kaikille. Joo, tässä tuli pikkuinen semmonen happihyppely aamutunteena otettu. Tein vähän puuhommia tuossa. Olin yhdellä aakulla tuossa vähän noita tyvipölkkiä keräilemässä ja pulukala vetelemässä kasoloihin. Joo, tässä kaikennäköistä kiirettä tuossa ollut, niin ei oo kerennyt noita videota oikein tuossa tekemään. Välillä on muuta hommaa tullut tehty ja välillä mehtähommia tullut vähän tehty ja välillä yrittänyt puitakin pilikkoa pihassa. Joo. Nyt teen semmoista hommaa, että noita tyvipölkkyjä vähän kerralle, kun oli vähän tuonne mehteen jäänyt ja pulukala ajelen kasoloihin. Ja sitten jos semmosia isompia pölkkyjä on, niin sahailen ja vetelen pulukala valmiiksi tuonne, niin tuonne kun ei traktorilla pääse joka paikkaan, niin helpompi sitten puut vettä poikki. Joo. Kaverin kanssa perjantaina olisi tarkoitus ajella puut poikki. Joo. Niin sitten sopi ne tuosta metästä poikki. Siirtyy sitten ensi viikolla toiselle palstalle tekemään puut. Siellä on sitten semmonen pikkuinen koivikkopalsta, niin ne on kyllä viime kesänä kuovettu ne puut jo ristirasti. Eli aika helppo hommahan se on periaatteessa tehdä. Ei tarvi kuin karssi ja jättää rangaksi. Joo. Ja onhan ne nyt kerinyt kuivahtua, niin varmaan piässä ensi talvena polttamaankin, kun nyt hyvissä ajoin keräälle vaja tekkönen. Tiistaina muuten olin tiellä tuossa kuule puita tekemässä, niin sattuu kuule aika jännä homma. Joo. Meinas kuule kalsarin vaihto tulla pahemmankin kerran. Sattuu ihan semmonen juttu, että en oo aikoloihin nähnyt. Huhhuh. Kehno, meitä tää tietä olin näinikään kävelemässä tänne alaspäin. Niin olin kävelemässä, niin että lähden tuonne mehtään puita tekemään, niin sattuu kuule semmonen homma, että kato, että mikä musta tuolla pellolla on, niin karhuperhana oli tiistai-iltana tuolla. Joo, tuolla pellolla perhana oli. Joo, vähän aikaa kuule sottali siinä sitten, että lähenköhän tuonne mehtään vai enkö lähde. Se arveli, että kiennyn kuule äkkiä takaisin ja lähden kävelemään pihaan päin. Arveli, että en lähde kuule mehtään. Ois ottanut vielä painiottelu karhun kanssa tulla. Tai sitten ois pitänyt kuolleeksi tekkättyä muahankolle. Niin, on se siinä sekin ehto ollut. Ja toiseksi siinä ois varmaan karhun kanssa jäänyt, jos ois ruvennut painimaan. Joo, nyt on niitä karhujakin vaan ruvennut lisätymään, kun ei oo saanut aikoloihin tapettua niitä. Kyllä. Nyt se on vappu kuule niin. Se on kuule, tää on kuule hyvää aikaa nyt. Ja se on semmonen juttu, että nyt sitä porukalaa pitäis kuule vappumarssiin kuule lähteä. Niin. Porukalla tehdä kuule vappumarssi. Niin. Mut rauhallisesti pitää vappujuhlia. Niin se on kuule niin. Joo, hyvällä mallilla on tuo puutekokki ihan, että pihassa on jo 2 pinnoa valmiina ja 3. pino on jo tulossa kovaa vauhtia. Pitää sanoa, että hyvällä mallilla on nyt homma. Joo. 3. pino vaan valmistuu kovaa vauhtia. Nuo mitä metästä nyt tullut, niin niistä tullut varmaan vielä 4. pino. Eli sitten olisi 4 täyttä pinoa puuta. Et joo, kyllähän ne nyt päässä kovaa vahtii vaan kuivumaan. Niin, siinähän ne kuivuut.
Ja nythän se paras aika on kuivattu tonne ja puita, kun toukokuun puoltavilla ollaan. Ja vielähän ne varmaan ensikin, kun se joukun verran kuivaa. Mutta sitten kyllähän niitä pitää varmaan heinäkuun puolella pikkuhiljaa ruveta jo sisälle laittelemaan sitten. Tai riippuu tietysti minkälainen kesä se on. Jos ei vettä saa, niin vielähän ne heinäkuun puolellakin kuivaa. Elokuulla ne on viimeistä jo sisälle sitten otettava. Mikäli päästä niin liikkeitä eivät kahtu kuule. Niin. Joo. Joo, mulla on kuule öljyt tuolla mukana ja pensat oli mukana ja saha oli siellä mukana. Ja tällä mi on niitä kelekkaillut tuonne kasoloihin. Päästään sitten lisää ottamaan perjattana puutapi. Vielä mulla on pilikottavakin jonkun verran, mutta pitää vain nyt yrittää pelikkoon niin mahdollisimman vähin, niin saa pistää lisää puuta vejettyä. Ja päässä lisää pilikkoa. Niin se on. Nyt kun tänään kävin tuossa tuolla metässä ja eilen kävin, niin eihän tuota karhua nyt näkynyt siellä. Joo. Onhan se saattanut josta Siimeksen takkoo kahdella, että siellä se pykälävaaran parroni vai puuta tekkö. No, tehkä. Niin se on varmaan arvelu. Mutta en jaksa häiritä. Tehkää vaan puusa. Ja arvella, että eihän se minulle mitään pahoa tie, että jos se pysyy sillä puolella, niin mie pysyn tällä puolella. Mutta joo, kyllähän ne karhutkin aika arvoamattomia on ja hieno jos vielä pennut on, niin kyllähän siinä sitten toiseksi jääpi. Joo, toki oli semmonen iso karhunmöllykkä vielä. Tuo oli jo semmonen aikainen karhu. Piti lähteä syö jo piha ja lopettohammat tältä päivältä. Niin rupes nälkä tulemaan, niin lähtee syömään välillä. Ei oo tullut syöttykkä vielä tänne mitään. Kyllähän sitä vapun viettoa kohta jo jouttaa. Joo. Niin se on kuule. Syöpittelemään lähtee. Huomenna käyn vielä vähän sipistelemässä, niin sitten olisi tuopautsa tosiaan selvä. Perjantaina ajella puut poikki. Niin. Joo, lähtee nyt syömään ja käydä katiskat kahtelemassa, kun heitin yksi päivä katiskat tuonne järveen jo, tai siis jokkeen, niin käydä katiskat kahtomassa, onko sillä antimmia. Kai sitä sitten vapun viettoa pikkuhiljaa jouttaa. Joo. Kyllähän tässä on tullut hommia tuossa tehty. Oikein urakalla. Joo. Pitää sitä välillä painnikin. Hommiakin tehdä. Joo. Hauskoja hyvää vappuukin vaan kaikille, niin mielähän tästä syömmä ja laittelee sitten päivitystä, tuliko kaloja vai ei. Ja miten se vappu sujuu täällä päin. Hyvää rauhallista vappua vaan kaikille. Ja huomenna järjestetään porukalla se vappumarssi. Niin.
Ja olokkehan ihmisiksi.